niin kuin sanottu tosiaan, niin tämä maaliteko-tehokkuus, ylivoimapelaamisen tehottomuus ovat olleet silmiinpistäviä piirteitä, kun sieltä tuo vielä Lepistö kiekon hyökkäys, ollen Ruotsi täysin lukuinen. Piströmin laukaus menee ohi, mutta tilanne jatkuu vielä kuitenkin suomalaisilla. Sitten pelataan Kapaselle, siihen Kapanen keskelle ja sieltä iskee sitten, kiekon iskee maaliin Antti Piström. Tällä tavalla Suomi menee välittömästi tämän rangaistuksen päättymisen jälkeen 1-0 johtoon. Kiekko pomppaa siihen maalintekosektorille ja Suomi pronssiottelussa 1-0 johtoon. Ja kukapa muu sieltä tulee esiin jälleen kerran kuin Antti Piström. Tämä Milwaukee-pelaaja, joka ajassa 11.31 pistää kiekon siitä. Ensin siinä on Niko Kapanen kiekon kanssa. Kapanen lataa noin ja sitten Piström seuraa tilanteen loistavasti. Ja tällä tavalla Suomi on 1-0 johdossa. Stefan Liiv ensimmäistä kertaa yllätettynä. Ja nimenomaan Piström, 23-vuotias pelaaja, joka on ollut ilman muuta Mikko Koivun ohella meidän tällaisia superyllättäjiämme. Hän pelaa tänäänkin vasta 16 kertaa Leijona paidassa, tekee siis 4. maalinsa. Eli tehot 4+2 ja plus-minus on ehdoton ykkösmies Antti Piström. Ja tämä on muuten 3. kerta, kun Bangkokin aikana Ruotsi on pronssiottelussa. Se on molemmat aikaisemmat ottelut hävinnyt ja molemmat se on hävinnyt Venäjälle. Kiekko pyörii siellä Ruotsin alueella. Tällä hetkellä Peltonen karvaa hyvin siellä ylhäällä. Niklas Wallin hänen kimpussaan. Wallin ränniin. Siellä on Douglas Murray, jonka otteesta kyllä näkyy se, että nyt painaa San Joseen puolustajaa kyllä rajusti. Sitten tulee tilanne jälleen. Sieltä lähtee laukaus ja kiekko on häkissä. Janne Niskala nostaa sieltä siniviivalta. Ja kiekko on toista kertaa Stefan Liivin takana. Ja Bengt-Åke Gustafssonin ilme on sen näköinen, että nyt ryhdytään pojat pelaamaan. Suomi menee ottelussa 2-0 johtoon. Janne Niskala maalin tekijänä. Laukaus siniviivalta yllättää Stefan Liivin täysin. Siinä näette kuinka hyvin jätetään Niskalalle ja siellä on hyvä ruuhka maalin edessä. Vielä kertaalleen tuomari jättää siihen. Ja Niskala laukauksia, niitä pitää tulla. Ja nyt kyllä Stefan Liiv melkein imaisee kiekon häkkiin. Se olisi mennyt ohi maalinkin, mutta se menee komeasti yläpesään. Suomi ottelussa 2-0 johtoon Janne Niskala maalin tekijänä. Ja heti tämä tuottaa tulosta, kun Suomi nyt jyrää sitten koko kalustollaan. Tällä tavalla ruotsalaiskannattajat pitelevät täällä jo hepeneitään. Peli on Suomelle 2-0. Janne Niskala maalintekijänä. Toinen maali tässä turnauksessa. Aloitus jää Ruotsin alueelle. 26 sekuntia ottelun ensimmäistä erää jäljellä. Ja Suomella 2-0 johto pronssiottelussa Ruotsia vastaan. Ja tunnelma tietysti tiivistyy ja pitääkin tiivistyä täällä hallissa myöskin. Mitali on aina mitali. Suomella tosiaan jääkiekkohistoriasta löytyy vain 2 pronssimitalia ennen tätä ottelua. Se on arvokas mitali. Mikko Koivu pääsee siitä vielä lataamaan ja Stefan Liiv torjuu. Siitä terävästi ja nopeasti Koivu laukaisu paikkaan. Koivu, joka on kerännyt tehot 3+5 ennen tätä ottelua. Niin kuin siinä näkyy, jälleen ruotsalaispuolustus on aavistuksen verran myöhässä. Ja sitä pitää koko ajan käyttää vain hyödykseen. Stefan Liiville kertynyt 5 torjuntaa vasta tähän mennessä. Nyt siellä on mielenkiintoinen ryhmitys. Siellä ovat Mikko Koivu, Saku Koivu, Teemu Selänne. Hyökkäyskolmikkona jäällä, eli Suomen hyökkäyskolmikot elävät edelleenkin näköjään. Koivu ei pääse kuitenkaan siitä syöttämään. Ruotsi pääsee vielä yhteen hyökkäykseen. Jos pääsee sitten tästä keskialoin yli, ei pääse, koska Lepistö puolustaa vimmatusti ja puolustaa hyvin. Poikittais syöttö ja se on paitsi näin Ossi Väänäsellä on aikaa. Ja Suomi ottaa tämän ensimmäisen erän 2-0. Se on jo selvä asia. Ja tällä tavalla sitten päästään hienoista lukemista erätauolle. 2 erää vielä jäljellä kuitenkin, mutta 2-0 avaus se on lupaava avaus. Ilman muuta tähän otteluun eilisen kovan pettymyksen jälkeen. Ja tällä tavalla summeri soi. Ensimmäinen erä on pelattu. Paljon hyviä asioita. Niklas Bäckströmin maalivahtipeli ilman muuta semmoinen iso hyvä asia. 12 torjuntaa ensimmäisessä erässä. Ajassa 11.31 Antti Piström 1-0 syöttäjä. Niko Kapanen toinen syöttäjä tähän maaliin. Hannes Hyvönen ja ajassa 13.44 Janne Niskala maalin tekijänä. Ja syöttäjänä siinä ainakin Tuomo Ruutu. Katsotaan sitten tosiaan virallisista pöytäkirjoista kuka on toinen syöttäjä. Rangaistuksia kummallakin joukkueella 1 ottelun ensimmäisessä erässä. Ja koko ilme leijonamiehistöllä kuitenkin iloinen ja jollakin tavalla myöskin vapautunut, ja se näkyi paikkapaikoin pelissäkin hyvin. Nyt erittäin tarkka erän loppu, niin Suomi pääsisi 2-0 johtoasemassa erätauolle. Se olisi tämän erän tapahtumien perusteella kyllä ilman muuta iso asia. Mikko Koivu katkaisee hyvin. Selänne yrittää siirtää nopeasti siihen Saku Koivulle. Saku Koivu painaa perään. Magnus Johansson, ihan samat sanat pätevät hänenkin, väsynyttä on Douglas Murray. Vajaa parikymmentä sekuntia hetken kuluttua peliaikaa jäljellä. Uudestaan Johansson keskellä olla vapaana Fabricius. Ja vielä kerran päätyy kiekko. Suomen ehdoton hahmo tähän mennessä on ollut maalivahti Niklas Bäckström. Voimakas taklaus. Kiekko saadaan Ruotsin joukon haltuun. Strollman pääsee vielä kääntämään Edlerille. Vielä tässä sekunteja on jäljellä ja sieltä se laukaus tulee. Ja Vaaren laukaus sieltä tuleekin. Ja Ruotsi saa kuin saakin rakennettua kovan tilanteen vielä muutama sekunti ennen erän loppumista. Mutta erä päättyy ja Suomi johtaa 2 erän jälkeen tätä pronssiottelua 2-0. Mutta tämä toinen erä oli kyllä täydellistä Ruotsin hallintaa. Ja Niklas Bäckström Suomen maalilla loistavilla otteillaan takaa sen, että Suomi johtaa tätä ottelua 2 erän jälkeen 2-0 lukemin.
Mutta pelin on muututtava ottelun kolmanteen erään aika täydellisestikin, jotta tässä pelissä pystytään sitten vielä kamppailemaan siitä pronssimitalista. Siitä mitalista, jota varmasti Ville Peltonenkin hamuaa itselleen, niin kuin koko muukin joukkue. Suomella rangaistuksia 8, Ruotsilla rangaistuksia on ollut 4 ja maalivahtien torjunnat Bäckström 23 torjuntaa, Stefan Liv vain 8 torjuntaa. Fernholm nappaa kiekon itselleen. Fernholmin nopea avaus. Erittäin hyvin tulee Lepistö jälleen vastaan, joka on ilman muuta noussut kyllä viimeisissä 2 pelissä Suomen jopa ykköspuolustajaksi. Sen verran vakuuttavaa jälkeen siellä tehnyt. Jussi Jokinen pääsee katkaisemaan. Niko Kapanen, Antti Pihlström, siinä on Suomen hyökkäys kolmikko jäällä. Jälleen Jussi Jokinen aika sekaista kieltämättä. Suomen peli on niin kuin Ruotsillakin nyt on vaihto kesken. Matias Fernholm pääsee laitasta tulemaan. Häntä yrittää Niko Kapanen siinä häiritä ja Kapanen nappaakin kiekon itselleen. Ja sitten nostaa vain sinne pääntyyn. Pistää Jussi Jokisen täyteen vauhtiin. Sinne ennättää Frögren ensimmäisenä. Frögren hyvä harhautus häneltä eräällä tavalla. Ruotsi pitää kiekon hallussaan. Pihlström taklaamassa ylhäällä. Hänellä on ainoana suomalaispelaajista tällä hetkellä sellaista virtaa, että hänen niin kuin näkyy vie taklaukset loppuun ja siitä tulee tälleen kiekon riisto. Ja se tilanne tulee siitä, että Pihlström karvaa hyvin ja maalin eteen loistava syöttö. Ja katsokaa mitä Antti Pihlström tekee. Hän karvaa ensin yksinään kiekon sieltä ruotsalaispelaajilta pois ja pelaa sen uudestaan Hannes Hyvöselle ja menee itse maalille ja tällä maalin. Tämähän on varsinainen sankari tämä Antti Pihlström. 5. maali tässä turnauksessa ja katsokaa millä suorituksella. Hannes Hyvösen syöttö tulee, mutta mistä se lähtee liikkeelle? Pihlström ensin yksinään hoitaa koko tilanteen, pistää ruotsalaispakan aivan sekaisin siellä. Ja mistä löytyy se energia vielä tälle kaverille, että hän vielä spurttaa maalille ja iskee kiekon häkkiin. Pronssiottelua johtaa Suomi 3-0 ja yksi suuri nimi on tässä, ylivoimainen nimi Niklas Bäckströmin ohella, Antti Pihlström. Ei ole ihme, että kansa on valinnut hänet ykkösleijonaksi. Kyllä näytöt ovat armottoman kovia, niin kuin tässäkin tilanteessa. Loistavasti pelattu tilanne. Suomi johtaa ottelua 3-0. Katsokaa vielä uudelleen. Siitä tämä taklaus, siitä kiekon riisto ja sitten spurtti maalille. Ja pum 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 pum. Siellä on, peli on 3-0 Suomelle. 5. maali tässä turnauksessa. Ja voisin melkein sanoa, että kun siellä nyt Nashvillen organisaation miehet katsovat tätä ottelua, niin siellä ehkä joku saattaa kysäistä tänään iltapäivälounaalla, löytyykö tälle kaverille meille vielä pelipaikkaa ensi vuonna vai pannaanko poika pelaamaan vielä AHL-liigaan, saapa nähdä. Nyt on erittäin lähellä Suomen historian 3. pronssimitali. Se on 3.37 päässä. 3-0 Suomi johtaa. Ruotsi ottaa maalivahdin pois, pelaa 6-4 vastaan. Ja Suomella siis 3 maalin johto, mutta mitä tekee Ruotsi tässä 6-4 vastaan? Kun se pääsee heti pommittamaan. Ensimmäinen kuti tulee Bäckström maalin kulmalla. Se ei mene ainakaan vielä häkkiin, mutta saman tien jatkuu Strollmanille kiekko. Strollman toivittaa kiekko välittömästi maalin edustalle. Hörnqvist maalin ohjaamassa. Ja nyt sitten Ruotsi hakee vimmatusti sitä ensimmäistä kavennusmaalia. Ja Suomi pelaa 4 miehellä, tiivillä 4 miehellä. Siinä on Saku Koivu, Mikko Koivu, Antti Jussi Niemi. Siellä on Ossi Väänänen. Sitä laukoo Edler, mutta harhautuslaukaus. Sitten tulee Niklas Bäckströmin vuoro. Hän pyöräyttää Edlerin takaisin. Edler ja laukaus lähtee. Bäckström on varmana maalillaan siellä ja sitten hoitaa Mikko Koivu tilanteen, mutta vetää se ohi maaliin. Muistakaa, että Ruotsin maali on tyhjillään tällä hetkellä. 3 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Leijona miehistö tukevasti kiinni pronssimitalissa, vaikka Ruotsi pelaakin 6-4 vastaan. Sieltä painaa kiekko sitten Holmqvist Suomen alueelle. Mikko Jokela, purkukiekko epäonnistuu. Jokela painaa perään. Ossi Väänänen parkkeeraa maalin eteen, niin kuin isäntämiehen pitääkin parkkeerata. Niklas Bäckström nappaa kiekon itselleen ja pyöräyttää suomalaispelaajat eri tilanteesta. Erittäin hyvin peittää Väänänen jälleen maalin edusta. Sitten poikittaa syöttö maalin kulmalle. Sinne tulee sitten Strollmanille kiekko. 2,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. 3-0 Suomi johtaa. Ruotsi hakee vimmatusti kavennusmaalia. Nilsson jättää siihen Bäckströmille. Bäckström ei löydä tilaa. Suomi pitää 4 tiiviinä. 4 keskelle ei tahdo päästä kukaan pelaa. Nyt sinne päästään. Kiekko pomppii Mikko Koivulle. Pistää Mikko. Nyt se kiekko äkeen! Ja siellä on! Suomi ottaa pronssia. Mikko Koivu iskee kiekon maaliin, kun peliä on 2.25 jäljellä. Ja tällä tavalla oikeastaan parhaalle mahdolliselle miehelle tulee vielä tämä ratkaisupaikka. Antti Pihlström ja Mikko Koivu, Suomen ylivoimaisesti parhaat hyökkäjät tässä turnauksessa. Pihlström tekee 2 maalia ja Mikko Koivu jysäyttää 4-0, kun peliä on 2.25 jäljellä. Sieltä lähtee vielä Mikko Koivun nosto ja Ruotsin maali on tyhjillään ja sinne kajahtaa. Siellä lepää. Suomi ottaa 4-0 ja Suomi ottaa pronssimitalin. Suomi ottaa historiansa 3. pronssimitalin. Ja tällä tavalla sitten Leijonamiehistö on pystynyt kokoamaan itsensä vaikean välieräottelun jälkeen tähän pronssiotteluun. 30 sekuntia peliaikaa jäljellä ja Leijonamiehistö huudattaa täällä Quebecin hallissa suomalaisyleisöä.
Tällä hetkellä keltaiset värit ovat aivan tainnuksissa siellä niin kentällä kuin katsomossakin, ja se taintuminen johtuu siitä, että Leijonat on tullut yhden nukutun yön jälkeen, vaikean välierottelun jälkeen loistavasti tähän pronssiotteluun, ja pelaako Niklas Bäckström vielä tämän kunniaksi 0 pelin. Se ratkeaa 10 sekunnin aikana. Vielä lähtee Frögrenin laukaus. Vielä tulee kulmaukseen selänteelle kiekko, ja tällä tavalla yleisö nousee myöskin täällä seisomaan. Suomen Leijona-miehistö nappaa historiansa 3. pronssimitalin, ja kaiken kaikkiaan se on Suomen Leijona-miehistölle 10. MM-mitali, ja se on pronssia vuonna 2008. Suuret nimet tässä ottelussa: Niklas Bäckström maalilla, Antti Byström 2 maalia, Mikko Koivu, loistava kokonaisvaltainen pelaaminen tässä turnauksessa. Siinä on tämän ottelun, viimeisen ottelun antia, ja sitten on vain se kaikkein hienoin jäljellä, pronssimitalien luovuttaminen Suomen Leijona-miehistölle. Doug Schedenin, Jukka Jalosen, Timo Lehkosen kausi päättyy, yksi kausi päättyy pronssimitaliin, ja Jukka Jalonen jatkaa tämän jälkeen Suomen maajoukkueen päävalmentajana.